Tervetuloa mukaan Islam-illan suoraan lähetykseen Tampereen Mediapoliksesta. Luvassa on 2 tuntia suoraa puhetta täällä studiossa ja myöskin verkossa osoitteessa yle.fi/islam-ilta. Ja tähän lähetykseen voi osallistua myöskin lähettämällä tekstiviestejä tai twiittaamalla tweet. Verkkokeskustelua vetävät toimittajamme Kati Leskinen ja Sean Rix. Heillä on ensimmäisen tunnin vieraina islamin kääntynyt lähihoitaja Mariam Ratilainen Eläväsi sekä hiippakuntadekaani ja islamtutkija Ari Hukari. Tarkoitus on, että tuolta nettikeskustelusta heitetään välillä myös kysymyksiä ja kommentteja suoraan tänne studion puolelle. Testataan nyt, että toimiiko tämä yhteys. Sen pitäisi toimia näin. Bling bling, sieltä se tuli, että ei muuta kuin eteenpäin. Miten elää maassa maan tavalla, kun islam on jo osa suomalaisuutta ja suomalaisuus osa islamia? Suomessa asuu nykyisin arviolta jo 60 000 muslimia. Onko islam Suomelle mahdollisuus vai uhka? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Abdurrahim Hussein eli radiopersona Husu. Siinä oli aika sotaisiakin kuvia. Onko islam rauhanuskonto vai sotaisa uskonto? Islam on rauhantahtoinen uskonto. Noita kuvia, mikä äsken näytettiin, sieltä on toisessakin päässä paljon hyviä kuvia. Islam itse on kyllä, mutta mitä jotkut muslimit tekee, ne on henkilöt, jotka sen tekee. Simon Elo, mitä tuumaat näkemyksistä? Rauhanomaisiksi itseään väittävät muslimit ovat kuin Trojan puuhevonen. Muslimit odottavat kutsua jihadiin. En usko, että kukaan yksittäinen muslimi on mikään Trojan puuhevonen, mutta olen huolissani siitä radikalismista, mikä valitettavasti esiintyy ilmiönä Euroopassa. Ja siihen tulisi puuttua niin maallistuneiden kuin niin sanottujen maltillisten muslimien. Ja toivon, että tulevaisuus näyttää sen, että siihen puututaan. Muhammad Azizi, onko jihad sellainen aihe, josta Suomessa pitäisi ja tarvitsisi puhua? Jihad on sellainen asia mielestäni, mitä joka ikisen suomalaisen tulee tietää, mitä jihad on ja millaisia jihadeja on olemassa. Juha Ahvio, onko islam Suomelle uhka vai mahdollisuus? No, mun ymmärtääkseni se on enemmän uhka kuin mahdollisuus. No niin, eteenpäin lähetyksessä. Mikä saa suomalaisen nuoren miehen lähtemään sotaan islamin puolesta? Tässä yksi tarina. Mä menin sinne Itäkeskukseen ja mä tavoin niitä 2 miestä. Sitten ne tarjosi mulle kahvia, syötävää. Ne oli avoinna mulle. Ne osti vaatteita sieltä mulle ekaksi. Antoi rahaa, mutta suunnin määrää mä en muista nyt paljon se oli, mutta se oli aika paljon. Mä en ole nähnyt sellaisia ihmisiä koskaan, kuka kuuntelee ja antaa mulle ihan mitä vaan. Me oltiin 2 kuukautta pyörimässä Lontoossa. Lontoosta me lähdettiin Mombasasta Somaliaan. Ne vaan sanoi mulle, että älä huoli mitään, me ollaan auttamassa sua, me tehdään susta rohkea mies. Mä ymmärsin sitten, että ne on tekemästä musta sellainen mies, joka tekisi ihan mitä ne sanoo. Tällä tavalla Suomessa siis houkutellaan nuoria sotatoimiin. Mitäs täällä oikein tällaisesta kuulusta ajatellaan? Muis. Ohjelmaa mä oon kyllä nähnyt, sehän tuli just, oliko se 2-3 viikkoa sitten takaperin. Tuossa on nuori mies kyseessä todennäköisesti, en itse tiedä henkkohtaisesti henkilöä, mutta syrjäytynyt nuori, joka ei tiedä todellakaan mitä huomenna tapahtuu sen elämässä. Joku kaveri, jos tulee ja jos on tullut puhumaan hänelle tämmöistä, niin tyhmyys siinä ihmisessä on nimenomaan itsessään, eikä niissä ihmisissä, jotka värvää tätä kyseistä sälliä.
Juntunen. Keskeistä minusta tuommoisissa tapauksissa aina kysyä, ennen kuin me ruvetaan asettamaan jonkinnäköistä uskonnollista leimaa tuohon päälle, kysyä, minkälainen esimerkiksi hänen perheensä sisäinen käsitys uskonnosta on ja minkälainen perheen sisäinen jännite syntyy. Koska se auttaa paljon meitä ymmärtämään itse asiassa tuossa taustalla aina jonkinnäköinen kääntymyskokemus, joka on hirveän erilaista uskonnollisuutta kuin ehkä vanhempien ja muun suvun uskonnollisuus. Eli siinä mielessä voitaisiin puhua jonkinnäköistä uususkonnollisuudesta, joka liittyy uudesta uskontoon heräämisestä. Ja sitä prosessia täytyy ymmärtää. Simon Elola oli käsi pystyssä. Libanonilaisen Värvärin mukaan, jota Yle Uutiset oli haastatellut, niin Syyriaan on lähtenyt 30-40 suomalaista tosiaan tämän Värvärin mukaan. Ja viitaa tämän päiväisiin uutisiin. Kyllä, ja kukin voi miettiä, että miksi tällainen henkilö lähtee sitten sinne, ja siinä on varmasti monia syitä, mutta minun nähdäkseni mielenkiintoisempaa on, että mitä tapahtuu sitten, kun hän haluaa palata Suomeen. Eli millaisena ihmisenä, millaisina arvoilla, millaisessa kunnossa hän palaa, ja Suomen kansalaisella on totta kai suomalaisen kansalaisen oikeudet. Mutta jos ei ole Suomen kansalainen, niin kyllä täytyy harkita sitä, että miten tällaiseen suhtaudutaan, aiheuttaako se turvallisuusuhan Suomelle, jos henkilö tulee tietyllä ajattelutavalla Suomeen takaisin ja jopa toimii samalla tavalla Suomessa. Otetaan Seida ja sitten Juha Ahvio. Mun mielestä niin tämä esimerkki niin tässä, niin varmasti jokainen ymmärtää sen, että kyllä näitä niin tapauksia löytyy mistä tahansa uskontokunnasta. Sitä löytyy mistä tahansa poliittisesta ryhmittymästä, niin kommunismista, kuin esimerkiksi hyvä esimerkki on Norjan tapaus, siis että ihminen radikalisoituu. Ja mun mielestä tämmöinen niin leimallisuus, että islam niin valikoivasti nimenomaan islamia niin kritisoidaan, niin se on mun mielestä semmoista, että silloin ihminen toinen henkilö on heikolle jäällä, kun ei osaa nähdä itseänsä, vaan osaa vaan arvostella muita. Ja tässäkin on tämä sama juttu, että arvostellaan sitä. Totta kai se on väärin, tuommoinen lähteminen ja tuommoinen tekeminen. Mutta se, että kuinka paljon siihen sit vaikuttaa se islam ja kuinka paljon meidän pitäisi niinku sit muslimeista puhua pahaa tämän perusteella. Niin, mitä mieltä te olette? Onko tämän jihadin liittäminen, tällaisen liittäminen islamiin, onko se väärin niin kuin Juha Ahvio oli annettu puheenvuoro tässä aikaisemmin, annetaanko hänelle tässä? Joo, siis avain on juuri siinä, että meidän täytyy ymmärtää, että esimerkiksi islamin teologiset ja valtio-opilliset lähtökohdat on radikaalisti erilaiset kuin esimerkiksi meidän juutalais-kristilliset lähtökohdat. Eli kyllä meidän täytyy myös tämä uskonnollinen ulottuvuus ottaa siihen, mikä koskee siis koko islamia. Mutta onko se todella niin? Siis kyllä, tämmöinen radikaali ero on siis esimerkiksi valtio-opillisesti, jos me ajatellaan, että ei ole moskeijan ja kirkon eroa ollenkaan olemassa. Kristinuskossa on kirkon ja valtion ero ja lähtökohtaisesti olemassa, niin tämä luo esimerkiksi yhteiskunnallisiin kysymyksiin ihan erilaisen kuvion, jos riippuen kummasta niin kuin operoidaan. Anas Hautsari, Heidi Hautala. No, kyllä ilmeisesti nämä henkilöt, jotka lähtee näillä nähtyä niin tätä haastattelua ja aikaisempia tietojen perusteella, niin yleensä nämä henkilöt eivät tiedä paljon omasta uskonnostaan, ovat tämmöistä ilmapiiristä, joka ei liity uskontoon kovin paljon. Ja silloin kun ei tiedä, mitkä ovat ne uskonnolliset lähtökohdat, niin sitten on helposti voidaan ajaa johonkin mukaan. Myös ne olosuhteet, kuten puhuttiin syrjäytymisestä ja sellaisesta, niin ei voi ajatella, että pelkästään että uskonto on se lähtökohta tähän, vaan että se tietämättömyys omasta uskonnostaan. Nämä ihmiset eivät tule meiltä kysymään, että mitä islam sanoo tästä ja mitä te moskeijassa sanotte, vaan ne lähtee muualta. Ja kuten tältä näkyy, niin ei ne tule moskeijasta hakemaan näitä Oletko ihmisiä. sinä joutunut sanomaan joillekulle nuorille miehille, joka on aikonut sotaan lähteä? Yksikään ei ole tullut mun luokse ainakin sanomaan. Mitä olisit sanonut, jos olisi tullut? On aikaisemmin myös julkisuudessa sanottu tätä asiaa, että meitä ei suositella ollenkaan, että kukaan lähtisi tämmöisiin kohtiin. Pitäisi olla joku tausta liittyminen tähän, että lähtee avustamaan tai on siellä perhettä, jota tarvitsee apua, johon lähtee avustamaan. Mutta se, että lähtee sotaan, niin ei siellä tarvita mitään sotilaita näissä kohdissa, vaan tässä ilmeisesti värvätään ihmisiä, jotka eivät tunne, mihin he ovat joutumassa. Mä olen vähän samaa mieltä siitä, että varmasti monet näistä nuorista miehistä on hyväksikäytettyjä, että heitä ikään kuin valjastetaan uskonnon kaavussa esiintyvän väkivaltaisen ideologian tarpeisiin. Ja totta kai tätä radikalisoitumista on hyvin tärkeää seurata ja suojelupoliisi sitä seuraa hyvin tarkkaan, mutta että kyllä minusta on niin kuin tärkeää myös tajuta, että kaikkia uskontoja periaatteessa valjastetaan tällaisiin tarkoitusperiin. Mä olen ollut aikaisemmin siinä uskossa, että esimerkiksi buddhalaisuus olisi täysin väkivallatonta, koska se oppi on hyvin väkivallaton, mutta sitten nyt mä huomaan, että esimerkiksi Burman Myanmarissa niin nimenomaan buddhalaiset munkit kiihottaa valtavaan väkivaltaan rohingya-muslimeja vastaan.
Että mun mielestä meidän ei pitäisi luoda semmoista käsitystä, että joku suurista maailmanuskonnoista on niin kuin paha erityisesti, vaan että niissä kaikissa löytyy se hyvä ydin, jota täytyisi varjella. Ja olisi hienoa, että islamissa niin kuin palattaisiin siihen, mitä ne arvot on alun perin ollut, että siellä on rauha ja harmonia ollut niitä arvoja, jotka tulisi minusta niin kuin nostaa nyt islamin uskonnon keskiöön. Käsi on pystyssä, mutta nyt me otamme tähän väliin puhelun. Tässä on vähän tullut jo nopeasti sellainen vaikutelma, että syrjäytyminen ajaa nuoria miehiä sotaan, mutta on täällä myöskin nyt mies langan päässä, joka myöntää kannustavansa nuoria miehiä lähtemään taistelemaan esimerkiksi Syyriaan. Terve Sadek. Kuuleeko Sadek? Haloja. No niin, puhelimessa Sadek Elvan. Kuuluuko? Kyllä kuuluu. Kuuletko sinä minua? No hyvää iltaa, Elvan Sadek puhelimessa. No niin, sinun piti tulla tänne meille studiovieraaksi, mutta peruutit tulosi viime viikonvaihteessa. Miksi? Mä sain niin henkilökohtaisista syistä, mä sain itse asiassa uhkauksia, aika montakin uhkausta, että mä koin sen vähän, että ei ollut kauhean järkeä edes tulla sinne. Ja en itse asiassa kokenut, että tuosta illasta olisi niin kuin loppujen lopuksi hyötyä islamin eduksi niin kuin loppujen tuloksi myöskin. Sekin oli osa syy peruuntumiseen. Kuka sinua uhkasi ja millä tavalla? Mä en nyt suoranaisesti tiedä, mutta mä veikkaan, että se tulee ehkä tuolta äärioikeiston laidan liikkeistä. Ja noi liikkeet on kyllä todistaneet niin kuin niiden väkivaltakyvyt aikaisemminkin Suomessa. Että luulen, en osaa kyllä syyttää, että mä en kyllä syytä ketään. Niin kuin, mutta Siis nimettömiä uhkauksia? No suoranaisia uhkauksia, että ei käy hyvin ja vähän väkivaltaisiin liittyviä uhkauksia kyllä tuli. Että No sinä olet islamisti. Mitä se tunnustat, sanot olevasi islamisti? Mitä sinä sillä tarkoitat? No siis islamisti on ihan sama kuin arkimuslimi. Se ajaa niin kuin islamia joka sarakkeen tasolla elämässään, yrittää ainakin ajaa sitä joka tasolla elämässään, myöskin niin kuin poliittisella tasolla ja näkee, että muslimit pitäisi ohjaa muslimilailla nimenomaan. Niin kuin, että meihin muslimeihin voidaan soveltaa islamilaiset lait. Itse asiassa aika laaja väestö muslimeista myöskin ajattelee, suuri enemmistö ajattelee näin, että me halutaan, että meihin sovelletaan islamilaisia lakeja. No, miten tähän kuten sitten? Niin kuin avioliittokysymyksissä tai muissa kysymyksissä. Mutta sinä kannustat nuoria miehiä lähtemään sotimaan islamin puolesta. Miksi? Anteeksi, mitä? Nyt meni ohi. Sinä kannustat nuoria miehiä lähtemään sotimaan islamin puolesta. Miksi? Sotaan siis. Mä en suoranaisesti kannata niin jokaista, että lähtee sotimaan, mutta myöskin kannatan niin itse jihad-käsitettä. Tämä ongelma on siinä, missä että me yritetään mustamaalata näitä käsitteitä. Islamisti on, niin kuin sana islamisti on tabu, jihad on tabu. Ja nämä kaikki käsitteet, ne niin on mustamaalattu. Vaikka oikeastaan jihad tarkoittaa, että sä puutut asiaan, sä teet asian sun sorrettujen muslimien vuoksi. Yrität avustaa niitä taloudellisesti, tiedon levittämisellä tai vastaavalla. Kuten tohtori Anas siellä kertoikin, että siellä Syyriassa ei tarvita tosiaan sotilaita. Jossain muualla voidaan tarvita. Hyvä esimerkki on Myanmar. Ja se sanotko sinä, Sadek, päivällä sinä sanot, että olet kannustanut miehiä lähtemään sotimaan Syyriaan. Nytkö sinä et uskalla sitä enää tässä sanoa? Siis totta kai mä niin kannatan, jos sanotaan näin, että jos joku mies, joka on nimenomaan kommandotaidot tai on aliupseeritasolla tai saanut erikoisarmeijan koulutuksen, niin siitä olisi hyötyä. Totta kai mä kannatan, mutta jokainen mies sen niin mittaa itse omassa kädessä, niin että kannattaako lähteä vai ei. Mutta toi niin tällainen show esimerkiksi, että kaksi mies tulee ja ostaa vaatteita ja näin. Mä en ole ostanut vaatteita niin kenellekään tai suosittanut ketään, että hei, sun kannattaa nimenomaan lähteä. Okei, Sadek, kiitoksia sinulle tästä. Me jatkamme keskustelua studiossa. Simon Elo. Kiitos, Niin täytyy kyllä Sadekin kanssa olla eri mieltä siitä, että mikä se islamismin määritelmä on. En näkisi, että jokainen muslimi on islamisti. Kyllä tämä hänen ajatuksensa sotaan lähtemistä siihen kehoittamisesta on sitä islamismia, eli sitä sotaisaa näkemystä, että miten ajetaan niin sanotusti islamin etuja. Ja muistan, että Sadek on aikaisemmin sanonut AKYS-lehdessä, että Syyriassa niin
ei ole Al-Qaidaa laisinkaan ja että Al-Qaida on vain Yhdysvaltojen keksintö. Jos tällainen ajattelu leviää Suomessa, niin se on erittäin vaarallista. Ja mitä Anas sanoi aikaisemmin, haluan sen vielä lisätä, niin en usko, että on kyse pelkästään hyväksikäytetyistä ihmisistä. Ei Greenpeacein saarellakaan ollut vain hyväksikäytetty yksilö. Kyllähän he tekevät ne valinnat itse. Ja valitettavasti Euroopassa on moskeijoitakin, joissa tällaista oppia levitetään. Esimerkiksi Saudi-Arabia tukee erittäin tiukan islamin wahhabismia, joka on tällaisten näkemysten niin kannalla. Mä haluaisin nyt kysyä Ahmad Fadililla tästä jihadista ja miten teidän moskejassanne suhtaudutaan näihin jihad-ajatuksiin ja sotaan lähtemiseen? إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى رحمة للعالمين. Profeetta Muhammad sallallahu alaihi wasallam opetti meille, että kun meillä on tärkeä kokous tai asia, pitäisi aloittaa näistä sanoista. Eli ylistys ja kiitos kuuluvat Allahille yksin. Ja Allahin rukoukset, tervehdykset, siunaukset olkoon Allahin profeetta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jota Allah subhanahu wa ta'ala lähetti armoa tai armuksi tai armona maailmoille. Todistan, että ei ole palvonnan arvoista Jumalaa paitsi Allah ja että Muhammad sallallahu alaihi wasallam on hänen viimeinen lähettilänsä profeetta. Muslimukudilla alhamdulillah. Voitko vastata myöskin kysymykseen? Joo. Muslimukudilla alhamdulillah. Emme suosittele, että ketään mene sotimaan mihinkään. Elämme taassa Suomessa ja meidän on tehtävä taassa Suomessa. Meillä on lapsia, perheitä ja niin edelleen. Ei tarvitse mennä Syyriaan tai Irakiin tai vastaan, koska siellä on jo paljon ihmisiä, paljon miehiä ja kaikki. Voitko sitä ymmärtää sellaisia nuoria miehiä, jotka lähtevät? Nyt voimme kuitenkin varmaan olettaa, että kyllä se nyt vaan niin on, että Suomestakin on lähdetty sinne sotaan ja Somaliaan on lähdetty. Sitä on selvät näytöt. Ymmärrätkö sinä tällaisia nuoria miehiä? Kyllä mä ymmärrän, että nämä ihmiset tai nuoret, heillä on vähän tietoa ja heillä on tunne, haluavat auttaa, haluavat tehdä jotakin. Se he menivät sinne. Tom Kankkonen, nyt tähän väliin. Siitä, mitä Saudi-Arabian roolista tässä sanottiin, niin aika paljon se, mitä Saudi-Arabia on ajanut esimerkiksi käsittääkseni eurooppalaisissa moskeijoissa, niin on kyllä semmoinen aika epävallankumouksellinen, eli aika epäväkivaltainen, siis hyvin tämmöinen tiukka tulkinta ja hyvin tämmöinen konservatiivinen, mutta ei välttämättä mihinkään taisteluun lähtiöitä. Ja sitten kun on aika monissa maissa yritetty tutkia näitä lähtiöitä ja yritetty tutkia näitä, jotka ajautuu tämmöiseen radikaaliin väkivaltaisuuteen, niin nimenomaan tulee esille se, että heidän suhteensa uskontoon on usein hyvin kapea. Heillä on semmoinen uskonnollinen spurtti siinä jossain vaiheessa, mutta ne ei ole kyllä mitään niin kuin uskonnon tuntijoita, vaan ne saa löytää jonkun mentorin jostain, joka ehkä ohjaa heitä, mutta siellä on paljon eri syitä. Et siinä mielessä on ehkä vähän väärä syyllistää, pahimmassa tapauksessa syyllistää hyvin laajoja yhteisöjä näiden asioiden tiimoilla. Nyt mennään tuonne naisten puolelle. Mennään naisten puolelle tässä näin. Otetaan ääneen ihmisiä, jotka eivät vielä puhuneet mitään. Saralla oli ensin käsi. Joo, mulla oli vaan se, että herra puhelimessa, että mä vaan ihmetytti se, että jotenkin tuntuu, että nuorilla on mennyt tai länsimaissa on mennyt tämä jihad-käsite on niin väärä, että mulle on opetettu ja mikä mulle on se jihad, on se päivinen kamppailu, että miten mä pärjään vaikka epämuslimimaassa niin kuin vahvana muslimina. Ja se on niin kuin sitä päivittäistä kamppailua, että mitä ruokaa mä syön, muistaaks mä tehdä mun rukoukset, niin kuin miten mä pääsen lähemmäksi Jumalaa mun tekojen kautta, ei sitä mä mene sotimaan. Et muutenkin mulle opettu islamissa, että jihad on vaan sitä, jossa puolustaudut aseellisesti. Se on vaan puolustus, se ei ole hyökkäys. Et nyt on kyllä käsitteet mennyt vähän väärin. Ville Rydman. Niin, maailmallehan toki tietysti mahtuu ilmiöitä, jos jonkinmoisia, mutta Suomeahan nämä koskettavat nimenomaisesti sen kautta, että meillä on harjoitettu jonkinlaista maahanmuuttopolitiikkaa, samoin kuin tietysti kaikissa muissakin Euroopan maissa. Ja se mielenkiintoinen kysymys, mikä tässä on, että meillähän tulee hyvin monista erilaisista syistä maahanmuuttajia Eurooppaan ja Suomeen, ja monet heistä hakevat täältä nimenomaisesti turvaa. Monet tulevat töihin, monia muitakin syitä löytyy, mutta se on kiinnostava ilmiö, että sitten alkaakin tapahtua sitä, että väkeä lähteekin takaisin taistelemaan kotimaihinsa tai joihinkin muihin kulttuurisesti läheisiin koteihin. Ja tämä kertoo mun nähdäkseni
enemmän kuin oikeastaan ehkä uskonnosta, koska uskontoa voi todella käyttää suuntaan jos toiseen, niin siitä, että joku ei eurooppalaisessa maahanmuuttopolitiikassa toimi, jos tällaista halua sittenkin palata mieluummin taistelukentille, kun opetella elämää uudessa yhteiskunnassa. Onko tämä sinulle koulussa tuttu ilmiö? Mä kans herättäisin sen kysymyksen, että mitä näille nuorille tapahtui, kun he eivät tunne olevansa osa suomalaista yhteiskuntaa, koska mä en usko, että kukaan sellainen nuori, joka kokee, että hänen elämänsä on täällä Suomessa, haluaa lähteä Suomesta pois. Onko tämä ilmiö tullut sinulle koulussa tutuksi? Kyllä se on, siis ei suorastaan tämä jihad-käsite, koska mä esimerkiksi opetan ala-asteella ja yläasteella, mutta lähinnä se, että meillä on paljon nuoria, jotka tuntee sellaista juurettomuutta. He eivät esimerkiksi tunne olevansa suomalaisia tai he eivät näe Suomea välttämättä paikkana, jossa he elävät lopun elämänsä. Näetkö vaaran paikkoja, että sotatoimiin voisi joku tällainen nuori tulevina vuosina lähteä? Mä uskon, että se on monen asian summa. Ensinnäkin se pitää olla sellainen uskonnollinen palo semmoiseen kapeakatseiseen uskonnon tulkintaan. Pitää olla ihminen, jolla ei ole mitään hävittävää tässä yhteiskunnassa. Ja, eli sä voit lähteä ilman, että sulla on mitään, minkä vuoksi palata. Siinä on nuoria naisia, jotka ovat pyytäneet puheenvuoroja. Sahra ja Nimo, miten teillä, onko tällainen juurettomuuden tunne täällä Suomessa teille jotenkin tuttu? Siis itse asiassa mä tuosta katoin toi nuori mies, joka lähti sotimaan, joka lähti jihadiin, niin mulle tulee heti mieleen, että se on semmoinen nuori, joka on kokenut syrjintää. Ja suurin osa näistä nuorista, jotka lähtee jihadiin, ne on Suomen kansalaisia. Ja ne on ollut silleen, että ne on tullut ihan pienestä lähtien ollut täällä Suomessa. Ja sitten kun ne kokee sitä, että ne on yrittänyt sopeutua tähän Suomeen ja ne on kokenut sitä syrjintää. Ja sitten kun niille tulee just tämmöinen ihminen selittämään tai näyttämään sitä hyväksyntää ja kuulut joukkoon, niin totta kai. Onko teillä omassa tuttavapiirissä sellaisia nuoria miehiä, jotka ovat lähteneet? Ei ole. Nimo. No, mun mielestä tässä on siis sellainen juttu, että kyllä mä ymmärrän sen, että ollaan vähän ristiriidassa, että mikä mä oon, mihin uskontoon, mihin kansakuntaan mä kuulun, mutta sitten taas pitää muistaa kyllä se, että sotiminen tai muutenkaan toisen ihmisen tappaminen uskon nimeen on mun mielestä täysin väärin. Olli Immonen. Joo, tässä on nyt pyritty luomaan keskustelun aikana sellaista kuvaa, että tämä radikalisoituminen johtuisi yksistään muslimitaustaisten henkilöiden kokemasta syrjinnästä läntisessä maailmassa tai heidän syrjäytymisestään. Tämä ei pidä väitteenä paikkaansa, sillä esimerkiksi New Yorkin VTC-terrori-iskujen tekijät vuonna 2001 eivät he olleet mitään syrjäytyneitä nuoria. He olivat korkeasti koulutettuja, hyvässä yhteiskunnallisessa asemassa olevia henkilöitä. Kyllä se syy löytyy minun nähdäkseni sieltä islamista ja Koranin kehoituksista ja määräyksistä toimia niin kuin he toimivat. Tämä on hyvin tyypillinen asetelma kaikille radikaalille poliittiselle toiminnalle, nimittäin se, että ongelma ei tarvitse koskea itseään. Ei sun tarvitse elää esimerkiksi ympäristössä, jossa on ekokatastrofi. Sä voit silti toimia päämäärän puolesta kohteessa, kun se vaan saadaan koskettamaan ikään sun elämää. Mikä tässä on oleellista? Jokaisen toimijan takana on joukko ideologeja. On kirjoja, on nettisaitteja ja mä korostaisin uusmedioiden yhteyksiä. Me mennään nettiin ja meillä on 2 klikkauksen päässä käytännössä tuhansia saarnanpätkiä, jotka nimenomaan kertoo sinulle tällaisten globaalien draamojen kautta, että tapa edistää islamia on toimia näin. Tässä on kyse nimenomaan hyvin keskeisesti ohjatusta toiminnasta. Mä tähän väliin malta olla kysymättä, eikö kuitenkin tämmöinen vanha media kuin Korani oli myöskin erittäin hyvä lähde, että jos joku on niin kuin tässä kierteessä, että on turhautunut ja etsii jotain, niin kyllähän Koranista löytyy paljon jakeita, joissa kehotetaan käymään aseelliseen taisteluun, eikö? Mä jatkan 2 sekuntia. Jatka 2 sekuntia. Vastaatko tähän? Vastaan. Joka ikinen tämän tasoinen agitaattori kertoo sille nuorelle, älä tulkitse itse. Seuraa jotakin tulkinnan polkua, seuraa traditiota, seuraa oppinutta. No niin, tähän on hyvä nyt sanoa. Valitettavasti tässä on puheaikaa aika vähän, pitää vaan kiteyttää nyt. Siis
Tämä äskeinen puhelu, mikä tuli, meidän pitäisi nyt automaattisesti heti ajatella niin kuin viranomaisena, että kuka tämä henkilö on, mistä lähdökohdasta hän on, onko hän syyrialainen, onko hänen vanhemmat kuolleet siinä sodassa, millaiset ajatusmaailmat hänellä on. Et sä voi suoranaisesti vaan sanoa, että hei, kaveri on sairas tai syrjäytynyt tähän hommaan. Se voi olla oikein hyvinkin niin, että hänen veli on tapettu just. Totta kai hänellä on automaattisesti kostohalu mielessä. Husu. Joo, on muslimitaustaisena henkilöinä en voi vähätellä sitä, että on myös islamilaisia, siis muslimitaustaishenkilöitä, jotka syyllistyvät rikollisiin. He eivät ole täydellisiä. He käyttävät sitä tekosyynä, mitä haluavat saavuttaa. Heillä on oma intressiä, he ovat itsekäitä ihmisiä, tekevät mitä tekevät ja käyttävät sen tekosyytä. Mutta se yksi asia, jonka mä halusin palauttaa, on tämän nuoren miehen, joka äsken näytettiin. Niin en usko, että kukaan näitä nuoria tietää alun perin, kun heidät yritetään värvätä, mikä on se määränpää, mihin ovat menossa. Samalla voisin sanoa, entä näitä, jotka yrittävät saada huumekuriireja, jotka yrittävät kaikkien maailman muuta rikollisia myös niin kuin yrittää saada aikaiseksi. Ei sille nuorille koskaan kerrotaan etukäteen. Ensin etsitään hänen heikkouskohta ja siihen heikkouskohta isketään. Mutta tuomitsen yhtä lailla kuin kaikki muut muslimit tuomitsevat sellaista, että ihmisiä, jotka lähtevät tästä maasta tekemään rikosta muualla maailmassa. Seida Sohrabi. Joo, siis mun mielestä tuossa puhelussa tuli tosi tärkeä pointti esille, mitä mä oon halunnut tuoda esille jatkuvasti, mistä tahansa uskonnosta puhuttaessa. Uskonnot sekoittaa politiikan ja uskonnon keskenään. Me ei voida sekoittaa politiikkaa uskontoa keskenään. Uskonto on jokaisen oma henkilökohtainen asia, ja tossakin tuo henkilö sanoi, että mies lähtee sotimaan. Miksei nainen voisi lähteä yhtä lailla sotimaan? Tämä on niin kuin, tietystä asioista puhuttaessa tulee tietty niin kuin henkilö tässä asiassa niin kuin mieleen. Ja totta kai mun mielestä itse koen sen, että Korania lukeneena, niin kyllä siellä on semmoisia niin kuin käskyjä, että lähettäisiin sota. Ja sinä mainitsit sitä justiinsa, että pitäisi niin kuin, että ei lukea näin, vaan pitäisi niin kuin kuunnella myös muita, että mitä muut sanoo muuta. Ketä pitäisi kuunnella? Siellä on henkilöt, jotka sanoo, että muslimit saada juoda alkoholia. Toiset sanoo, että ei missään nimessä. Toiset sanoo, että mene sotima. Ketä tässä pitäisi kuunnella? Joku sanoo, että kuuntele Jumalaa. No miten mä kuulen sitä Jumalaa, kun ei se soita mulle tai ei se ota muun yhteyttä? Että siis tämä jotenkin, niin kuin, että selitellään tosi paljon näitä asioita. Mutta mistä mä lähden? Muhammedin hadithasta tai siitä, että miten hän on elänyt elämänsä. Anas Hajar vastaa. Miten nyt saa yhteyden Jumalaan? Ei kun tässä mun pitää pakko palauttaa tähän Koranikysymykseen. Haluan siltä kuulla, että onko, kun Seida sanoi, että uskonto on henkilökohtainen asia. Oletko samaa mieltä? No, uskonto on henkilökohtainen asia, mutta myös henkilökohtaisesta yhteiskuntaan. Kyllä se on myös yhteiskunnallinen asia. Se ei ole pelkästään oma uskonto, oma henkilökohtainen kohta, mutta myös sillä ainakin mun usko islamista, että se on myös yhteiskunnallinen asia ja sillä on yhteiskunnallinen vaikutus. Ja maailmallinen mutta saako sen itse päättää? Mutta itse ei päätetä. Tähän halusin palata, kun kysyt Koranista. Niin kyllä Koranista voi poimia mitä tahansa ja sitten taivutella sitä oman mielen mukaan. Ja tämä ei saisi tehdä. Palataan siihen, että pitää olla oppineelta se kysymys. Ja Koranikohdat, jos poimit lauseen keskeltä, niin sitten voi niitä rukoilijoita, niin ketkä rukoilijoita. Minä tunnen Korania hyvin huonosti. Mutta kun puhutaan väkivallasta, niin joku väittää, että väkivalta ja sellaista. Mutta kun puhutaan sotasäännöistä Koranissa, niin taistelkaa niitä vastaan, jotka taistelevat teitä vastaan. Älkää olko vihollisuuden aloittelijoita. Niin tämä kohta aina katkaistaan. Ketä pitäisi kuunnella sitten? Mutta ketä sitten, kun sanot, että uskonoppineet pitäisi kuunnella? Niitä on tuhansia uskonoppineita. Yksi sanoo, että mene sotaan, toinen sanoo, että ei, sota ei kuulu meidän. Mun mielestä tässä on niin tämä ristiriita, että kun kaikki sanoo, että tämä on se oikea henkilö, kenen luo mennä. Kaikilla on oma mielipide siitä, kuka on se oikea henkilö. Siinä on tunnettuja luotettavia henkilöitä, joita esimerkiksi voi kysyä. Täältä Suomesta kukaan ei tule meitä kysymään. Sitten vasta ilmenee näitä kohtia. Niin meillä on monta imaamia täällä Suomessa. Ei meiltä kysytä näitä kohtia. Sitten joku väittää, että asia pitää tehdä näin. On maailmanlaajuisesti myös hyvin tunnettuja oppineita, jotka kieltävät näitä asioita. Ja sitten joku lähtee ja kieltävät poimimasta Koranikohtia mielenmäärin. Mistä me tiedetään, kuka puhuu oikeaa? Ongelma on, että katsot sitä oppinutta, onko hän todellinen oppinut vai onko hän kirjan kautta oppinut. Kirjan kautta oppinut ei ole oikea oppinut. Oppinut on se, joka oppii toiselta opettajalta, joka on toiselta opettajalta oppinut profeettaan saakka. Nämä ovat ne oikeita oppineet, jotka ovat saaneet todistuksia ja heillä on todistuksia näyttää. On sitten ne jotka ovat lukeneet kirjoja ja sitten sanovat, joo, tämä on tunnettu Suomessa myös, että joku lukee kirjan ja sitten väittää tietävänsä koko
koko tämän No, asian, tässä kun se lukee siinä kirjassa. Esitettiin nähdäkseni aika tärkeä kysymys juuri, että ketä kuunnella. Jos ajatellaan, että mennään niin sanotusti korkeammalle tasolle, mitä voidaan kuunnella, niin olen itse maallikko, en ole Koranin asiantuntija, enkä varsinaisesti islamin asiantuntija, vain niin sanotusti huolestunut kansalainen, mutta esimerkiksi Mekan imaami, siis Mekan moskean imaami on sanonut, että esimerkiksi juutalaiset ovat sikoja ja vastaavanlaisia kommentteja. Pitääkö tällaista henkilöstä kuunnella, joka ainakin minun maallikon näkökulmasta pitäisi olla aika korkealla siellä hierarkiassa? Mitä juutalaiset sanoo sitten? Tähän olisi hyvä. Siihen en lähde kommentoimaan sen enempää, mutta juuri se on se tärkeä kysymys, että ketä kuunnellaan. Ja toivon, että sieltä löytyy niitä maltillisia ääniä, niitä maallistuneitakin muslimeita, niitä imaameita, joilla on se maltillisempi näkemys, joita sitten kuunneltaisiin. Mutta valitettavasti aika usein kuulee näitä henkilöitä, joilla se ääni ei ole kovin maltillinen. Otetaan vielä Juntunen tähän väliin, sen jälkeen Tarja Filatov. No, meillä on useita eri eurooppalaisia isoja koordinoituja elimiä, jotka pyrkii hakemaan nimenomaan moderniin maailmaan vastauksia traditionaalisen opin perustalta, siltä 1400-vuotiselta traditiolta, jossa islamilainen oikeusoppi on kehittynyt. Katso esimerkiksi European Council for Fatwa and Research, lue niiden fatwoja läpi, uskonnollisia lausumia, vertaile niitä, pohdi niitä, katso valtava ketju modernia islamilaisia ajattelijoita vaikka radicalmiddleway.comista, josta sä näet ihmisiä, jotka nimenomaan pyrkii tarttumaan tällaisiin ongelmiin. Ja pikkuhiljaa muodostaa omaa ajatusta, mielipiteitä niiden pohjalta. Kysymys on se, että miten moderni voi olla sit oikeammassa kuin se vanha. Kun islamhan ei voi muokkautua nykypäivään, koska se pitää just lukea niin kuin siinä sanotaan, siinä kirjassa. No, jos tarkastelet näitä saitteja, lähtökohta juuri on siinä, että oikeusopin pitää sopeutua tähän päivään. Sen pitää jatkuvasti olla elossa. Jatkuvasti muuttua. Se ei saa jähmettyä menneeseen. Mutta kato, tähän on pakko nyt sanoa, että se on vaikea, Jada, sun niin mennä sellaiseen asiaan niin laajasti miettiä tiettyä asiaa islamissa, kuin esimerkiksi jihad, pelkkä jihad, mikä se on. Mun mielestä meille Suomi on nuori maa. Suomessa ei ole sellaisia imaameja, jotka oikeasti voi tuoda sitä asiaa esille. Kun mä en itse, on monia nuoria, jotka ei oikeasti tiedä, mihin pitää kääntyä. Ja sitten nämä itsemurhajutut, nämä on päivänselviä asioita, että jos sä menet keskellä markettia räjäyttää itse, nämä on vääriä asioita, että näitä pitää kyllä itse erottaa, niin kuin, että toi on kuumaa, toi on kylmää. Tämä on selvä juttu. Tarja Filatov. Okei. Mä ajattelin sitä, että jokainen joutuu varmasti viime kädessä niin kuin uskomaan omaa sydäntään ja sitä tulkintaa, joka sitä kautta tulee, koska puhuttiinpa me mistä uskonnosta tahansa, niin kaikkien uskontojen sisällä riidellään opillisuudesta. On erilaisia fraktioita ja erilaisia käsityksiä siitä, että mitä se uskonto sisällänsä on. Ja mä en usko, että islam on siinä poikkeus, että siihen samalla tavalla liittyy tietyllä tavalla ääriilmiöitä, jotka on vaarallisia ja voi olla väkivaltaisia, ja ne pyrkii houkuttamaan puoleensa mahdollisimman suuren joukkueen. Mutta yhtä lailla on iso joukko niitä tämmöisiä arkipäivän muslimeja, joita sä et edes huomaa arjessasi, että mitkä uskontojen erot on. Jossa sitten ehkä noudatetaan sitä, mitä sä sanoit, että jokainen taistelee itsensä kanssa eläkseen oikeudenmukaisesti. Että me ollaan nyt aika lailla tässä sotasassa kuvassa ja sen kautta katsotaan kokonaisuutta, joka pitäisi nähdä vähän laajempaa. Ohjelma aika alkuvaiheessa vielä. Otetaan tähän nyt sitten Sara ja sitten Sahra. Joo, mulla oli vaan kommentti siihen, että miten islam voi sopeutua moderniin maailmaan. Et mun mielestä sen takia Koranissa on niin paljon tulkintavaraa, koska se on ajaton ja se on universaali. Ja totta kai se voi sopeutua moderniin maailmaan. Ja sitten moderni maailma ei ole. Siis luuletko sä tosiaankin, että me ratsastetaan jossain keskellä kaupungitoria? Nimesi ei ollut Sahra. Sinä et ole Sahra. Sahra on tuolla. Mulla meni sekaisin nimi. Tähän haluaisin vaan saadaan kommenttiin, kun sä sanoit, että ketä pitäisi kuunnella, kun ei se Jumala mulle soitakaan. Niin riippuu vähän itse, miten uskoo. Mun uskoon, niin mä saan yhteys Jumalaan, kun mä rukoilen Jumalaa. Niin oon saanut kyllä siihen vastaukset. Että Jumalalla on se oma tie, miten hän tuo sulle vastaukset. Mutta mä tarkoitan ehkä enemmän sitä, että se, miten sä tulkitset sitä Korania, koska Koranissa on tosi paljon hyviä asioita, ja mä tarkoitan, että siinä on negatiivisia, vaan ihan samalla kuin Raamatussakin ja muissa. Ja tässä puhuttiin, tästä mä tarkoitan, että puhutaan valikoivasta uskonnon leimaamisesta. Että jotenkin islamissa olisi vaan tämmöisiä naisen asemaan liittyviä huonoja juttuja tai homouden vastaisia tai mitä tahansa tämmöisiä. Kyllä on myös Raamatussakin. Ja ihan vaan selväksi kaikillekin, että islam on johdatusta juutalaisuus,
kristinusko ja sitten islam. Että se islami on se viimeisin. Ja että kyllä islamissakin myös niin kuin Jeesus on profeetta ja muut tällaista. Että tätä valikoivaa mä en niin kuin siedä, että kun ei voida katsoa sitä omaa uskontoa, että olisiko mun uskonnossa jotain. Mutta tätä mä halusin sanoa, että tavallaan kun siellä sanotaan jotakin tämmöisistä niin kuin asioista, niin kuin, mikä tavallaan sun omaa tuntua vastaan ovat, niin miten sä niin kuin saat sen, että mikä on se Jumalan tahto tässä asiassa. Että mä ymmärrän sen yhteyden Jumalaan totta kai, ja mullakin on oma yhteys Jumalaan, ja mä uskon Jumalaa, mutta se ei ole se sama Jumala, mihin muslimit uskoo. Hienoa ajattelua. Puretaan vielä vähän tätä islamiin liittyvää sotaisaa kuvastoa. Korani kehottaa taistelemaan vääräuskoisia vastaan. Saamme kuitenkin jatkuvasti seurata uutisia, joissa kerrotaan, miten islaminuskoiset shiiat ja sunnit tappavat toisiaan. Mistä tässä vihanpidossa oikein on kyse? Ulottuuko se Suomeen? Abbas Bahmanpour, tervetuloa Islamilta. Kiitos paljon. Sinä olet 27-vuotias ja Mellunmäen moskeijan imaami. Oletko sinä Suomen nuorin imaami? No en tiedä kaikkien imaamien ikää, mutta ehkä voi olla. No mites tuon ikäiseltä mieheltä yhdyskunnan johtaminen sujuu? No iso taakka harteilla, että tämä vähän sysästiin mulle, kun ei ketään muuta löytynyt hommaa, mutta toivottavasti teen mikä on oikein. Aiemmat imaamit teillä eivät olleetkaan kotimaista perua, eivät? Ei, yleensä on tullut ulkomailta. Mistä? Kyllä. No Iranista ja muualta. No Iranissa selittyy vähän se Iran sillä, että sinä olet shia-muslimi ja tämä Mellunmäen moskeija on shia-moskeija. Kyllä. Mitä tarkoittaa, että olet shia? No se tarkoittaa sitä, että profeetta Muhammedin tietenkin rauhalkoon hänelle, kun hän meni tästä maailmasta, tuli erimielisyys muslimien keskuudessa, että kenen tulisi johtaa muslimeita, niin shiat on sitten ne, jotka sanoivat, että Ali ibn Abi Talib, joka oli profeetan veljen poika, niin hänen olisi tullut johtaa muslimeita. Ei, tämä on tämä historiallinen selitys, te olette niin kuin Alin porukkaa. Joo, eli shia tulee kyllä shiato Ali-sanasta, joka tarkoittaa Alin seuraajat. Joo. No miten sitten käytännössä, jos sinä olet shia ja tuossa vieressä on sunni, niin kuin täällä on sunni, ja mikä teidät niin kuin käytännön tasolla erottaa toisista? Miten se uskonto on erilainen tai uskonnolliset käytännöt? No ehkä jotain vakaumuksellisia eroja on. Tietenkin jotain käytännön asioita esimerkiksi päivittäisissä rukouksissa tai joissain muissa asioissa löytyy myös. Millaisia? No esimerkiksi ehkä shiat tunnetaan siitä, että me rukoillaan kädet alhaalla. Tietenkin jotkut sunnitkin myös rukoilee kädet alhaalla, mutta suuri osa rukoilee kädet tälleen. Joo, okei. Niin jotain tuollaisia. Ne kuulostavat aika pieniltä asioita kuitenkin, ja tavallaan tietysti niin kuin suomalaisen korvaan kuulostaa myöskin se vanhas niin kuin satoja vuosia vanha, 1400 vuotta vanha selitys. Sekin on vähän niin kuin kaukaa haettu, mutta tietysti tosi teille. Mutta miten se voi olla? Irakissa, Syyriassa shiat ja sunnit taistelevat ja tappavat toisiaan. Miksi? No valitettavasti näin on käynyt, että mä luulen, että siinä on tietenkin poliittiset agendat siinä takana, että jotkut on käyttänyt hyväksi näitä eroja ja luonut eripuraa muslimien välille ja sitten sen kautta sitten ajanut omaa agendansa, se hajoita ja hallitsee. Kuinka paljon se on uskonnollista, se riita? En usko, että se on uskollinen riita, koska shiat ja sunnit on kuitenkin onnistunut elämään myös sovussakin tosi kauan. Että se on niin kuin sanoisin, että jos kristityt ja muslimit on uskonnollisesta syistä sodassa keskenään, että en usko, että näin, että kristityt ja muslimitkin on onnistunut elämään yhdessä. Että miten nämä Syyrian ja Lähi-idän, Somalian ehkä niin kuin riidat, miten ne näkyvät Suomessa? Ulottuvatko nämä kansainväliset kriisit tänne shiojen ja sunnien väleihin? No mä uskon, että valtaosa Suomen muslimeista elää ihan tavallista elämää ja haluaa olla rauhassa, mutta on niitä ehkä joitain myös täällä, jotka tykkää tuoda niitä kaukaisten maiden riitoja myös tänne ja kylvetä sitä eripuraa tänne, mutta mä luulen, että suuri osa muslimeista haluaa olla ihan Kuka sitä riitaa kylvää? No ehkä sellaiset radikaalimuslimit tai ne, jotka ajaa just sitä poliittista agendaa, noin värväijät sun muut tollaiset ehkä, ne haluaa hyötyä siitä eripurasta. Abbas Bahmanpour, kiitos tästä ja ota paikkasi ja liity keskusteluun. Tehdäänkin tässä välissä sillä tavalla, että kysytään täällä olevilta muslimikeskustelijoilta, ketkä teistä ovat sunneja? Nostakaa kätenne ylös. Eikö tuo semmoinen nyt Entäs kysymys? ketkä ovat shioja? Vähemmistössä ovat siis, niin kuin näkyy täällä studiossakin. Onko nyt sitten niin, että Suomessakaan ei asu tällaista yhtenäistä muslimiyhteisöä? Suomessa kyllä mielestäni on yhtenäistä, kuten äsken Bahmanpour äskenkin sanoi, että siinä on ne pienet erot näistä kahden ryhmän keskuudessa ja miten palvotaan Jumalaa. Siinä on se eroa. Muussa elämässä olemme tekemisessä
shiojen kanssa. Keskustelimme matkallakin tänne ihan kuin tavallisia ihmisiä. Ei tässä mitään sen kummallisempaa, mutta musta tuntuu välillä, että väkisin yritetään luoda semmoinen niin kuin kiilaa myös täällä Suomessa. Kuten hän äsken sanoi, kyllä löytyy semmoisia ihmisiä, mutta minä sunni muslimina tai muslimina koen, että hän on yhtä lailla minun veljeni, kuten myös Simon Elo, joka hänen vieressä istuu. Että koen hänet samasta maasta, kaikki olemme tällä hetkellä, uskomme erilaiseen ja palvomme Jumalan erilaisena. Tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että meillä on enemmän yhtäläisyyksiä kuin erilaisuutta, ja näitä pitää kyllä korostaa. Tom Kankkonen. Tuosta Syyriasta voisi ehkä sanoa sen verran, että sehän lähtökohtaisesti ei ole mikään uskonnollinen sota. Sehän on arabikevään jatke, ja kun se alkoi, mä olen esimerkiksi tavannut aktivisteja, jotka on taistellut tai siis tehnyt työtä Bashar al-Assadin hallintoa vastaan, niin ne on ehkä sunnimuslimeja, en tiedä edes mitä ne on, mutta se lähti liikkeelle, että halusimme kaikki vähän lisää vapautta. Tähän on tullut siis, sanotaan, kun tätä sota on nyt kohta jatkunut, se on yli 2,5 vuotta jatkunut, tässä loppuvaiheessa on alkanut tulla, koska Irakista on tullut tällaisia ääriryhmiä, joissa on sanotaan sunnitausta, jos näin voidaan sanoa, mutta ei se missään tapauksessa mun mielestä mikään uskonnon sota ole ollut, eikä se edelleenkään ole. Siis Bashar al-Assadin armeijassa on sunnimuslimeja, on alaviitteja, joka on Bashar al-Assadin tämä ryhmä. Et sillä tavalla sitten muslimien niin kuin monimuotoisuudesta Suomessa mä ehkä sanoisin niin, että kyllähän täällä alkaa olla eriytymistä. Kun ryhmä oli pieni, niin oli Lönnruutin kadun moskea, johon me kaikki toimittajat suunnilleen mentiin kysymään. Nyt on turkkilaisilla on omia paikkoja, minne he haluavat mennä. On muutama paikka, on tietyllä tavalla tämmöistä eriytymistä. Se ei välttämättä tarkoita mitään kiistaa olisi, mutta se osoittaa sen, että kyllähän islam on myöskin niiden niin kuin taustamaiden merkitsemä. Että katsotaan taululle tulla kuva. Tämä kuva meidän nettisivustolla. Mehän teemme tämmöisen jutun, jossa selvitettiin, että missä on lähin moskeja, missä on islamilaisia rukoushuoneita Suomessa. Ja niitähän on tuosta nyt kovin selvästi näin, mutta pääkaupunkiseudulla 25, Turussa 7 ja niitä on siis todella paljon. Mikä siinä on, että ette te mahdu samaan moskejaan? Miksi näitä rukoushuoneita pitää olla niin paljon? No, se varmaan on siinä ensinnäkin meillä on ihmisiä, jotka puhuu suomea, suomalaisia kääntyneitä tai suomalaisia, jotka on muslimeita. Sitten meillä on kurdeja, meillä on afgaaneja, meillä on bosnioita ja niin poispäin. Niin tässä halutaan niin kuin kuunnella omankielisiä saarnoja ja se on varmaan, se ei ole erimielisyyttä tavallaan, vaan yleensä kun sattuu jotain Suomessa muun muassa, niin kyllä me kaikki yhdessä kokoonnutaan ja yritetään puhua tästä yksimielisesti, niin shia kuin sunnikin. Ahmad Fadil sai jo puheenvuoron, mutta Muhis otti sen taas. Sanokaa nimellä, hyvät ihmiset. Me sanottiin Ahmad Fadil, no mutta nyt. Ensin pitäisi välttää se sana moskea. Se on sulvaaminen sana. Se on masjid. Oikea sana on masjid. Se on masjid, se on niin paljon, koska se on rukouspaikka. Ja ihmiset haluavat rukoilla, missä on lähellä. Ja aina joka alueella on oma masjid. Sillä me rukoillaan 5 kertaa päivässä. Mutta ne ovat myöskin uskonnon niin shia sunni erikseen, kansallisuudet erikseen, se ei ole pelkästään etäisyyskysymys. Tämä shia ja sunni eri asia, mutta miksi ne ovat niin paljon kasvavat jatkuvasti? Koska joka alueella tarvitsee oma masjid. En tarvitse mennä keskustaan 7 kilometriä, että mä rukoilen 5 kertaa päivässä. Jos se on mun lähellä, se on hyvä. Näiden rukoushuoneiden lisäksi maassa on runsaasti eri yhdyskuntia, islamilaisia yhdyskuntia. Kuka muslimia edustaa valtiovallan suuntaan, Tarja Filatov? No, vaikea kysymys, mutta kyllähän meillä on ollut esimerkiksi sellaisia yhteisiä tilaisuuksia, joissa on niin kuin, paitsi että on islamilaisen yhdyskunnan ja eri yhdyskuntien yhteisiä kokoonpanoja, niin sitten on myös kaikkien uskontokuntia. Mä luulen, että sitä kautta yleensä haetaankin sitä yhteistä, mutta ei tietysti ole sellaista, että se riippuu vähän asioista. Että on tietyissä asioissa on asiantuntijat, mutta ei ole sellaista, että voisi sanoa, että on joku islamin edustaja. Eihän meillä ole muuta kuin meillä on valtion kirkkojen edustajat, mutta ei meillä ole kristittyjen edustajaa. Mä ajattelen sen samalla tavalla, enkä oikeastaan voi ajatella, että olisikaan yhtä edustajaa. Pitäisikö olla edustaja valtiollisessa? Tulee vaan tässä mieleen, kun Anas Hatsar on aika lailla tällainen hyvin näkyvä hahmo, kun puhutaan islamista Suomessa. Onko se rooli tullut sinulle vai oletko ottanut sen itsellesi? Enemmän tietyssä vaiheessa tuli, sitten se annettiin, kun meillä on perustettu se islamilainen neuvosto, niin islamilaisessa neuvostossa on 25 järjestöä mukana ja pyritään, että mahdollisimman paljon muitakin tulisi mukaan tähän, niin siinä mielessä se edustaisi
todella tätä joukkoa. Ovatko shiat mukana siellä? Kysyn vaan tätä on taustaa. siellä yksi shia-yhdistys mukana jo. Kävelin tänne taakse itse asiassa siitä syystä, että täällä istuu Suad Onniselkä, joka on ollut kirjoittamassa tällaista uutta islamin oppikirjasarjaa. Otatko sen siihen käsisi? Voit vähän tuonne päin vaikka näyttää, jos kamera sen poimii. Näkyykö tämä islamin eriseuraisuus jotenkin tuossa, kun tuota oppikirjaa teitte? Pystyttikö siitä tekemään jotain yleisislamilaista teosta? Ensinnäkin pitää ottaa huomioon, että meidän muslimiyhteisö on hyvinkin monikulttuurinen. Eli Suomessa ei ole yhtään tällaista dominoivaa etnistä ryhmää, joka sitten näyttäytyisi siinä islamin opetuksessa, että se pitäisi ottaa erityisesti huomioon. Mitä me tekijäryhmän kanssa pohdittiin paljon on se, että miten islam näyttäytyy juuri täällä Suomessa. Ja pyrittiin antaa lapsille mahdollisuus identifioitua tähän suomalaiseen yhteiskuntaan, eli emme laittaneet pelkästään sitä saudi-arabialaista kuva-ilmaisua sinne, vaan ihan sitä tavallista kotielämää ja suomalaista maisemaa, jotta he tuntisivat, että he ovat myöskin suomalaisia muslimeita ja kasvavat täällä. Se suomalaisuus on se meidän muslimeita yhdistävä tekijä. Riittääkö näiden kirjojen opetus vai tarvitsevatko lapset opetusta myös koulun ulkopuolella? Pitää muistaa, että on kahdenlaista opetusta, eli on se uskonnon opetus, joka annetaan kouluissa. Tämän lisäksi myöskin monet lapset käyvät omassa yhdyskunnassa esimerkiksi koranikouluopetuksessa. Ja nämä kaksi on vähän eri asioita. Koranikouluissa opetellaan Korania ja hadithia eli perimätietoa, mutta koulussa mitä me tehdään on se, että me puhutaan paljon niistä lasten arjesta. Se, että mitä se islam on juuri täällä Suomessa, miten esimerkiksi meillä Ramadan kuukaudessa näkyy nämä vaihtelut, että välillä meillä on paasto kesällä, välillä se on talvella, ajat vaihtelee, rukousajat vaihtelee. Ja myöskin sitä keskustelua, mitä meidän oppilaat käy paljon sitten luokkahuoneessa kavereiden kanssa, että ruoka-ateria voi olla erinäköinen ja meillä on eroavia tapoja myöskin kantaväestön kanssa. Onko koulun islamopetus riittänyt esimerkiksi teidän perheissänne? Onko vanhemmat olleet siihen tyytyväisiä? Uskonnonopetukseen koulussa? On ainakin mun vanhemmat tai mun äiti on kyllä ollut tyytyväinen justiinsa, miten sä sanoit, että se mitä koulussa opetetaan, niin on ne perusasiat. Ja sitten on ne viikonloppuisin käydään koranikoulua ja koranikoulussa sitten opetetaan sitä korania ja sitä arabian kieltä. Selvä, kiitos. Pasi on tuossa näköjään lähtökuopissa ja taitaa Suadiakin odotella siihen. Tule Suad mukaan tänne. No niin, jätä tähän vaikka ne kirjat. Me lähdemme tästä nyt tuonne toiselle puolelle nimittäin, eli sinne nettichatin puolelle, koska Suad ja sinä olette siellä seuraavalla tunnilla tuolla puolella. Ja nyt meillä on hyvä hetki, me ollaan kuvissa, tulee Suad tänne. Kysytään Markolta ensin, mitä jäi vielä sanomatta tuossa ensimmäisen jakson aikana? 1,5 tuntia puhetta islamista. Lähinnä musta oli hirveän mielenkiintoista, millä tavalla jotenkin oikeastaan tämä kentän moniäänisyys tuli tuossa näkyviin. Mutta mikä jäi sanomatta musta, että koko tämä ohjelman formaatti Islam Suomessa tai Islam ja Suomi niin kuin vierekkäin. Meillä on tilanne, jossa 1,9 miljardia globaalia asukasta ja 5,5 miljoonaa suomalaista, yhden suhde 330 laskujeni mukaan. Kun me tässä puhutaan Suomessa rakentuvassa islamissa, meiltä jää jotenkin kunnioittamatta sitä tosiasiaa, että me ei voida millään ohjata tätä keskustelua näiden 5,1 miljoonan suomalaisen tai meidän byrokraattisten toimien tai meidän opetustoimen puolesta. Me pitäisi enemmän katsoa nyt, millä tavalla me aletaan olla näiden globaalien prosessien keskiössä. Okei. Kiitoksia. Nyt minä ehdikään kysymään sultanne, koska Marko kysymys on tuon verta pitkä. Me mennään tänne ja katsotaan teidän paikoillanne. On täällä Mariam Ratilainen, Pasi terve ja Ari Hukari. Miten teillä on mennyt täällä chatissa? Ihan kivasti on mennyt. Hyviä kysymyksiä on tullut ja hyviä vastauksiakin ollaan tässä Arin kanssa saatu aikaiseksi. Okei, ja nyt te vaihdatte paikkoja. Seuraavalla tunnilla me näemme teidät tuolla studion puolella. Ja tässä on teille Marko ja Suad nämä läppärit ja siirretään tuonne Sallalle studion. Tällaisista musliminaisten vaatteista sekä naisen asemasta islamissa keskustelemme toisella tunnilla. Nähdään heti uutisten jälkeen.